Muistathan, että masennus tai ahdistus ei semmoisena sanana tarkoita kuin tiettyä häiriöä. Ja tärkeämpää vielä on se, että mitä sinä koet sen olevan. Sinun pitää tuoda esille, kun sä puhut näistä asioista, se oma kokemus. Mitä sinä yksilönä koet sen olevan. Ja se on, saattaa olla, että se on täysin erilainen kuin naapurin ahdistus tai masennus. Tämä on mun mielestä niin kuin tärkein asia psykoterapiassa ymmärtää aina, että se on hyvin yksilöllinen se kokemus. Ja minä haluan tietää se yksilön kokemuksen, enkä sitä, mitä se yleisesti tarkoittaa. Hyvää päivää, moro!